Kaupunki hengittää kylmää betonia. Valot vilkkuu kuin rikkinäisiä totuuksia. Jossain taustalla liikkuu tieto. Ei uutisissa, vaan siellä missä kielto. Me ei kuljeta valtavirran reittejä. Melota seinistä pilotettuja viestejä. UG Suomi, hiljainen seinäali. Kutotus ei mahdu enää normaaliin taajuuteen. Varjossa puhutaan nimettejä muistiin. Mut sanat jää ilman, ei katoa tyystiin. Kaupunki kirjoittaa itse oma kartta. Ja jokainen kulma kertoo oma tarinaa. Ei keskustoja, ei virallista linjaa. Vain signaaleja, jotka halkoo yötä hiljaa. Jos kuulet tän, oot jo sisällä. Verkossa, joka elää omilla säännöillä. Tää on varjoverkko, UG Suomi soi rikospaikka. Info missä tieto liikkuu noi. Ei valot kerro kaikkea mitä on. Kadut puhuu enemmän kuin yksikään journalismin ton. Tää on ääni, joka ei pyydä lupaa. Se kulkee läpi betonin ja sumun suoraan. Jos kuuntelet tarkkaan, voit ymmärtää, mitä kaupunki yrittää meille enää selittää. Hiljaiset feedit, piilotetut threadit. Totuus ei trendaa, se vaan jää syvemmälle. Nimettömät kertojat, kylmä data virta. Kun metro, joka ei pysähdy, vaan kiertää ympyrää. Ei sankareita, ei vihollisia selviä. Vain harmaa alueen loputtomia kerroksia. UG ei ole paikkaa, se on tila, missä jokainen tarina on vähän liian liikaa. Ja kun järjestelmä sulkee ovia